Jaha, morjesta vaan. Olisi sellainen tilanne, että pitäisi lähteä käyttää Mazda katsastuksessa. Naapurikylälle siis suuntaan tässä ja katsastukseen CX-3 Mazda. Katsotaan, mennäkö läpi. Täällä nyt ollaan katsastusaseman pihassa. Katsastus on suoritettu. Katsastusasema vähän loistaa tuolla taustalla. Ei nyt sisällä kuvata, siellä on muitakin asiakkaita ja muutenkaan niin. Ja nyt siellä kuvailtu sisällä. Läpi meni, että heilahti, ei mitään vikoja. Eli lähden ajelemaan tästä äitin luo ja sieltä sitten takaisin kotiin. Äitin luona on nyt pyörähetty ja siellä syötykin. Kattokaapas auton mittaria, matkamittaria. 24 285 kilometriä. Auto otettu käyttöön helmikuussa 2016, eli tuossa muutaman kuukauden päästä tulee 5 vuotta täyteen. Ei ole hirveästi ajettu. Saavuin tänne kotiin ja kävin tosin tuolla työmaalla tässä mutkan vielä. Jos joku epäilee, että kävinkö työaikana katsastaan auton, niin kävin. Kävin kyllä periaatteessa. Toki mulla oli tuonne naapurikylälle oli työasia, että olin siellä kyllä työasioissa, mutta siinä ohessa sitten käväisin katsastaan auton. Ja siinä nyt kunta periaatteessa säästää, koska mä nyt en peri siitä sitten tuommoisia kilometrimaksuja, kilometrikorvauksia, kun tein siellä tämmöistä omakin juttu. Hallinnollisia tehtäviä tänään tehnyt koko päivän ja niitä nyt kerkee tehdä sitten vaikka tuossa vähän myöhemminkin. Vaikka kävikin katsastamaan auton. No nyt alkaa tuossa vartin päästä niin etäkoulutus. Parin tunnin etäkoulutus. Niin, sen täällä kattelen kotosalla. Tietokoneen ääreen siis Mars verittää Teamsia käynti, että pääsee etäkoulutukseen mukaan. Täällä saatiin yhteydet päälle. Ei varmaan hirveän hyvin näy siinä videolla tuo ruutu, mutta pedanet koulutusta. Täällä on alkamassa. Ja tosiaan sitä katsastuksessa käynnistä, niin siis enemmän nyt varsinaisesti työajalla, sillä vaikka työpäivän aikana kävin, mutta enemmän sitä nyt laske työaikaan tietenkään tässä katsastuksessa ja se mitä äitillä pyörähin, niin ne vei yhteensä ehkä semmoisen tunnin, jos sitäkään, niin se tunti sitten mä teen tuossa myöhemmin illan päälle. Hallinnollisia tehtäviä, niitä kyllä riittää. Ei kannata kenenkään siitä hernettä vetää nenää. Kello on 4:30, kuten näkyy. Etäkoulutus kesti 2-4. Sitten tuli yksi otattaan passikuvat. Siinä räpättiin passikuvat ja laitettiin eteenpäin tuonne viranomaispalvelimelle ne, se kuva, passikuvat. Se on monikko, passikuvat on monikko, mutta oikeasti se on vain yksi kuva, mikä sinne lähtee. Kun ei näitä paperikuvia käytännössä enää tarvitse olla. Mutta katsokapas, mikä tuolla löytyy tuolta toisesta huoneesta. Ei täällä niin älyttömän kummusta, mutta fitness-tukulta tuli tuommoinen laatikko. Sen takia tuli, kun tilasin. Siellä on vähän lisää ravinteita, niin niitä sitten ehkä seuraavassa videossa tsekataan vähän, mitä sieltä löytyy. Pysykähän kanavalla. No niin, nyt on lähes otan äijäsählyyn. Naapuri-isäntä tuli tuohon, laitetaan sinne äijäsählyyn. Niin otin tuossa äsken semmoisen pre-workout-juoman, drinkin, joka pitäisi tehostaa niin kuin reeniä, niin siitä tulee sitten seuraavalla videolla, niin kuin jo mainittiin. Ei vielä tässä. No niin, tuli just äijäsählystä ja oli kovat pelit. Mustelmilta ei vältytty tälläkään kertaa. Oliko sillä vaikutusta sillä drinkillä, pre-workout drinkillä, niin siitä seuraavassa videossa niiden esittely. Pysykääpä kanavalla, mutta tämä tällä kertaa. Palaillaan, moro.